Mä tein viime vuoden alussa videon, miten sen hetken top 10 joukkueet tulee pärjäämään kuluvana vuonna, ja nyt kun vuosi on ohi, niin on aika selvittää, kuinka penkialla mulla meni. Ja ei kun mennään. Viime vuosi oli vähintäänkin epätavallinen eSportsin suhteen. Vasta pudotuspelejä edeltävänä iltana ESL sai vahvistuksen, että lopputurnaus täytyisi pelata ilman yleisöä koronaviruspandemian takia. Toi oli mistä korona alkoi CS:n osalta, ai että vitutti. Käydään myös nopeasti OG:n mahdollisuudet läpi, mutta jätetään ensin uusi kansainvälinen kokoonpano vielä toistaiseksi pois. Siitä tulee varmasti vielä oma videonsa. Toi ensi video on tulossa. Se on nyt viivästynyt huikeet 1,5 vuotta, mutta mä oon miettinyt tosi tarkkaan, minkälaisen mä haluan rakentaa sen, niin se on kyllä tulossa, ei hätää. Nyt on viimeistään aika sanoa, että Aleksi B on selkeästi voittaja ensin potkujen jälkeen, kun hänen uusi joukkueensa on yhä kiinni top 10 isommissa turnauksissa mukana. OG on alusta asti nyt reilun vuoden ajan pelannut samalla kokoonpanolla, ja yhä puhutaan, että joukkue lyö kohta isosti läpi. Viime vuoden isoimmat... Puhutaan vieläkin, että se lyö isosti läpi kohta, mutta ne, ketkä ei ole vielä nähnyt uutisia, niin Aleksi B lähti OG:sta. Aleksi B on vaihtamassa G2 eSportsiin Nikon, Hunterin ja Monesin kanssa, eli eipä ole tästä joukkueesta kauheasti enää jäljellä mitään samaa. Kuunnellaan vielä, mitä mä sanon tässä jälkeen. Majoreihin on myös pitkä aika, mutta veikkaan, että joukkue selviää pudotuspeleihin, jos turnaus järjestetään normaalisti syksyllä. Ja OG ei pelannut koko majoreissa, eli se oli todella iso, niin kuin, ehkä ison joukkue, joka missasi koko turnauksen, sen takia, että ei pärjännyt noissa major ranking turnauksissa, mistä kerättiin pisteitä siihen, että ansaitaan major paikkaa. Eli ei ihme, että joukkue tässä kohtaa on niin kokonaan uudistamassa iso kädellä heidän koko panoa. Fnatic yllätti isosti tammikuun alussa ilmoittaessa. Niin Fnatic oli top 10 silloin. Flasha siirtyisi penkille ja hakisi uusia haasteita uralleen. Flashan tilalle Fnaticiin odotettiin uusi tulokas Jakinho. Joukkueella on nyt hyvä sekoitus uusia nälkäisiä pelaajia sekä vanhempia todella kokeneita major-voittajia. Ja tämä saattaa olla se kokoonpano, joka nähdään jälleen nostamassa pokaaleja. Joukkue pelasi myös itsensä hiljattain CS Summit 7 finaaliin, mutta nyt jää nähtävä. Tähän paussi. Fnatic voitti pari turnausta viime vuonna. Oikeasti pärjäs ihan hyvin Tier 2 tasolla, mutta ei todellakaan tolla kokoonpanolla. Hehän on nykyään kansainvälinen joukkue. Uskon itse, että joukkue tulee voittamaan isoja turnauksia sekä pelaamaan majorin pudotuspeleissä, jatkaen organisaation uskomattomia saavutuksia major-turnauksissa. No se meni aika... ensimmäinen todella paha moka myöskin, mutta muistetaan, että tämä alkaa täältä alkupäästä, ne on vaikeimmat aina veikata se top 10 joukku, että miten se tulee pärjäämään. Mä veikkasin, että Fnatic niin pääsisi pudotuspeleihin, ne ei pelannut koko majorissa. Tämä oli ensimmäinen major CS:n historian aikana, missä Fnatic ei nähty ollenkaan. Eli todella kova kolaus tälle joukkueelle, ei ihme, että lähdettiin niin isolla kädellä muokkaamaan. Eli tähän mennessä sanotaan, että lasketaan OG mukaan, niin 0-2 saavutettu. Sieltä 9 löytyy brasilialainen Furia eSports. Mm-hmm. Furia, uskon ainakin, että joukkue tulee olemaan selkeästi se isoin ja menestyneen brasilialaisjoukkue, kuten se on ollut jo jonkin aikaa Mibrin jatkaessa eri haasteiden kanssa. Toi piti aika lailla paikkansa, toi veikkaus. Ja Furiahan löytyy tällä hetkellä sieltä 10. Furia pelasi myöskin niin major-pudotuspeleissä. Se oli ainoa joukko, joka mä sanoisin jopa, että ei ansainnut sitä paikkaa sinne, mutta he selvitti tiensä major-pudotuspeleihin, eli eittämällä paras brassijoukkue tällä hetkellä. Siellä 8 on sekajoukkueen Mousesports. Uuden kapteenin Dexterin alla peli voi sujaa joukkueelta miten tahansa, joten johtopäätöksiä on vaikea vielä vetää. Toivon, että joukkue yllättää tänä vuonna ja voittaa yhden ison turnauksen, mutta en näe sille isoa mahdollisuutta. No, tämä oli aika reilu, aika tämmöinen varovainen veikkaus, ja niinhän tässä sitten kuitenkin kävi, että joukkueen kovin pelaaja Robs niin vaihtoi Face Clanin Kärgäni alle. Eli todella niin jännän katsoa, että miten tämä niin Maussin matka tästä lähtee eteenpäin, mutta tällä hetkellä on siellä 18, ja ei ole vielä julkista, että kuka on joukkueen 5. pelaaja tänä vuonna. Mutta kyllä mä olisin voinut veikkaa ehkä vähän rohkeammin, että miten tosta tulee käymään. Mut hei, yksi oikein tähän mennessä. Siellä 7 on Tanskan tähdenlento Heroic. Jos syksyllä päästään taas pelaamaan LANissa, niin Heroicin saavutukset voivat tyssätä siihen kokonaan, enkä näe heillä helppoa tietä majorien pudotuspeleihin marraskuussa. Mä muistin, että mä veikkasin, että Heroic tulisi pärjää hyvin. Mutta
No, se menikin sitten ihan miten sattuu. Ja hän pelasi ihan törkeän hyvät turnaukset tuossa kesällä. Olette varmasti nähnyt noita klippejä sieltä. Ja aivan uskomattomalla pelillä Heroic pääsi kanssakin niin Majora semifinaaleihin asti. Ja voin sanoa, että ei ollut finaalipaikka kauhean kaukana. Mutta Niko oli niin uskomattomalla tasolla, että sitä vastaan ei kauhean lujaa pärjätty. Kyllä niin kuin tästä todettiin aika pahasti ällää, kun mä veikkasin, että tämä online-jengi ei ole mitään saumaa enää tuosta eteenpäin. Ja Herovikhan löytyy tälläkin hetkellä sieltä 5 maailman rankingissä, eli tämä voidaan nyt unohtaa. 6. Virtus Pro. Virtus Pro tulee varmasti yllättämään useammassa tapahtumassa vuoden aikana, mutta en usko, että joukkue etenee esimerkiksi uudestaan Major-finaaliin. Se oli oikein, ei päässyt Major-finaaliin asti, mutta pelasi pudotuspeleissä. Tässä ei ollut tarpeeksi vahva oikeastaan tämä mun veikkaus, pakko sanoa, mutta kyllä mä otan tästä itselläni pisteet, sillä he pärjäsivät kuitenkin aika vahvalla tasolla. Tämä on nuori joukkue, suurimmalla osalla näistä pelaajista oli ensimmäinen kerta, kun he pelasivat ikinä lavalla, ja he pelasivat niin silti todella hyvällä tasolla, se Heroic-matsi oli todella viihdyttävää. Mutta täällä joukkueella on vielä paljon matkaa huipulle. Tällä hetkellä löytyy... Vittu, missä se on? Tällä hetkellä löytyy sieltä 7 maailman rankingista, ja siellä on Nisanji vaihtu Flittiin. 5 sieltä löytyy Pohjois-Amerikan toivo, Team Liquid. Joukkue pärjäsi lupaavasti Blast Global Finalissa, mutta joukkueen menestys tänä vuonna on yhä iso kysymysmerkki. Nyt en vihdoin aio tehdä samaa... Fallen oli kyllä iso pettymys nyt tätä viime vuonna. ...ja veikata heitä Major-finalisteiksi, kun Majorit tuntuvat olevan joukkueen isoin haaste kokoonpanosta ja ajasta riippumatta. Tämä oli hyvä veikkaus multa ainakin. Joukkuehän pelasi koko Majori aivan miten sattuu ja loppukauden myöskin sen jälkeiset turnaukset. Mutta tämä johtui siitä, että ne oli ennen Majori päättänyt, että joukkue tulee hajoamaan. Ja silti he onnistuivat voittaa todella kovia vastustajia, että se oli hieno saavutus siinä mielessä. Mutta ei löydy kauhean korkealta täältä listalta. Itse asiassa eikö se ole ollenkaan täällä, herranjumala. Maailman rankin 221, eli sieltä lähti kokonaan, koko joukkue alettiin rakentaa täysin uusiksi. Nitro oli paljon huhuja, että hän siirtyisi takaisin CS:ään, mutta ei vissiin vielä ole tapahtunut mitään, jossa viitattaisi siihen, että näin pitää paikkansa. Katsotaan, mitä joukkue saa tänä vuonna aikaa, mutta kyllä toi aika huonosti meni ja kyllä mun on pakko ottaa pointsit tästä. 4 pitää saksalainen Big. Joukkue tulee olemaan ehdottomasti iso haastaja tänäkin vuonna, mutta en näe, että joukkue tulee pärjäämään läheskään samalla tasolla, jos pääsemme taas pelaamaan LAN-turnauksia. Kuule, piti paikkaansa! Löytyy tällä hetkellä siellä 16, siellä on pari pelaajaa muuta hierottu ja väänne. Majoreilla ei päässyt edes seuraavaan Legend Stage, vaan hävisi ensimmäisellä kierroksella. Et se oli aika niin huono saavutus joukkueelta. Mutta ei siinä mitään, jatketaan eteenpäin. 3 löytyy Ranskan Team Vitality. Ranskan superjoukkue. Jos Vitality saa Apexin nopeasti takaisin ja säästyy muilta skandaaleilta, niin näen vain yhden joukkueen heidän edellään vuoden kärkipaikasta. Mutta nämä viimeisimmät uutiset ovat huolestuttavia. Veikko on silti, että Vitality nähdään Majorien välierissä syksyllä, vaikka ranskalaisilla onkin yhä Major-kirous niskassaan. Pärjäsivät aika hyvin, eikö vaan? Vitality on ollut todella kova joukkue tässä lähiaikoinaan, ja Majoritkin saavutettiin pudotuspelipaikkaa. Mä veikkasin, että vaan yksi joukkue pystyy ne kaataa, eli Navi, ja Navi kaatone, mutta jo puoliväli erissä, eli ei päässyt sitä pidemmälle sen takia. Olisiko päässyt jopa finaaliin, jos olisi ollut toisella puolella brakettia todennäköisesti? Mut nythän Vitalityin tuli todella iso uudistus, kun sinne valittiin niin Magisk ja Dupri pelaamaan. Eli aivan käsittämätön kokoonpano tälle vuodelle. Mut puhutaan näistä isoista pelaamuutoksista tähän uudella videolla. Vikana. Natus Vincere. Navi ehti jo voittaa vuoden ensimmäisen ison turnauksen. Navi kokeili Blastin ajan 6 miehen kokoonpanoa, kun se pelutti juniorijoukkueensa pelaajaa Vittiä tietyissä kartoissa, mutta jäi nähtäväksi, odotaanko hänet pysyvästi ykkösjoukkueen kokoonpanoon. No, varmaan tässä mennessä kaikki tietää, että Bit valittiin tuohon pääjoukkueeseen ja ai että. Kaikki aikojen paras tulokas vuosi CS-historiassa.
voitti, olisiko ollut jopa yli miljoonan tai vähän vajaa miljoonan, niin palkintorahaa, eli aivan sairas saavutus. Uskon yhä, että Navi olisi voittanut Rio Majorin, jos se oltaisiin järjestetty viime keväänä, mutta koronatilanne rankaisi kokoonpanoa isosti. Mä kerron teille masentava juttu. Ajatelkaa, jos koronaa ei olisi, niin Navi olisi saattanut voittaa viimeiset 5 majoria. Navi on yksi 3 joukkueesta, ketkä tulevat pärjäämään tänä vuonna parhaiten. No se oli aika chilli veikkaus. No, Naviohan oli ylivoimaisesti paras joukkue tässä loppuvuoteen mennessä varsinkin. Ja vei majorin häviämättä karttaakaan, asia mitä ei ole kukaan saavuttanut tähän mennessä. Totta, katsotaan vielä, mitä mä sanoin Astraliksesta, ja sitten mä uskallaan katsoa, että saiko mä pisteen tästä vai en. Ja siellä 1, kukas muukaan, kuin CSGO-skenään nyt 3 putkeen dominoinut Astralis. Kuluva vuosi alkoi myöskin hopeasijalla Blast Premier Global Finalista, joten jo useamman vuoden menestysputki ei näytä katkeavan tänäkään vuonna. Astralis on... Toi kuulostaa niin pahat, kun sitä kuuntelee tässä. No... Joo, ei voinut tietää. Isosti muuttanut, miten tätä peliä pelataan, ja muilla joukkueilla on yhä reilusti matkaa heidän tasolleen, vaikkei Astralis yhä olekaan se jokaisen turnauksen voittava dominoija. Rohkein veikkaukseni vuodelle 2021 on, että syksyn major-finaalissa kohtaavat Navi sekä Astralis, ja Astralis voittaa 5. major-mestaruutensa, joka olisi 4. perättäinen. Erittäin paljon kiitoksia. Eihän ne päässyt mokamatta edes pudotuspeleihin puhumattakaan. Joo. No. Mun puolustukseksi, kuinka moni teistä veikkaisi, että Device vaihtaa joukkuetta vuoden alussa? Mä väitän, että tasan 0 ihmistä koko maailmassa, pois lukien itse pelaajat, niin oli sitä mieltä, että kaveri on lähdössä. Se tuli yllätykseni jopa osalle joukkueenlaisista, että Ja tää näyttää nyt olevan pian trendi, että Astraliksen huipputähti vaihtaa joukkuetta, koska hän tuntee, että hän on vain osa tiimiä, eikä saa itsestä superstaran rooliin, ja sit se uusi joukkue pärjää todella huonosti. Sama kävi Kerbille, nyt Device toisti sen, kuka seuraavaksi, kuka enää jäljellä. Astraliksen uusi kokoonpano näyttää tältä, ja he on aloittanut omasta mielestä todella vahvasti ton viime vuoden syksyllä. Katsotaan, mitä tää vuosi tuo tullessaan, mutta tää kyllä meni niin penkialle kuin voi olla. Ja mä oikeastaan on yllättynyt. Mä muistin, että mä sanoin, että Navi voittaa majorin, mutta näköjään mä oon nyt vetänyt täysin fanipoikana silloin. Silloin vielä vuosi sitten. Ei mitään, kokeillaan vetää vähän paremmin ensi vuonna. Mitä veikkauksia sä olit tehnyt vuoden alussa ja haluatteko nähdä samanlaisen version tästä vuodesta? Erittäin paljon kiitoksia katsomisesta. Muista tykätä videosta ja tilaa kanava, niin nähdään ensi videolla. Moi moi!